Eiku säkin meet? Olemme saapuneet Turkuun keskiaikaisille markkinoille. Nyt olemme Vartiovuoren mäellä. Tässä on ollut 5000 vuotta sitten merenpinta. Siinä on tähtitorni. Nyt lähdetään katsoa, minkälaista on keskiajalla sitten ollut. Minä siihen kanssa. Reagointi Vartiovuoren mäen tarjontaan. Haastattelitko sinä siihen? Nyt haastatellaan Vartiovuoren mäen kukkien makua. Mä vaan maistoin, en haukannut. Mä oon kuullut, sulla on vähän sellainen karvas, mutta myös raikas. Omalla kukkaisella tavallansa. Hyvä. Onko se siis ihan syötävä? On. Joo. Silloinkin katsottiin, jos näkyy tuomio virkkoja. Katariina vai Kaarinan hauta? Joo. Niin. Niin, siellä alla. Vai? Nyt lähdetään etsimään lisää keskiaikaista meininkiä. Let's go! Niin uudemman katon, me mennään kertaan nyt rakkuisiin. Että reitten päältä syödään. Niin, joo. Niin kuin paistamalla. Kyllä. Ei se, ei se mitään väliaikainen varmaan. Ei, mutta eikä uusi ei ole. Eikö? Mitähän tuolla sit, onks tuolla ollut silloin joskus se kivisauna vaikka? Se oli tässä mun mielestä. Aa. Okei, sounds good. Sitten vaan seinälle roikkumaan, niin aina löytyy ne. Se on tosi vanha keksintö keskiajalla ja ollut käytössä. No niin. Hauska huoneistokeskus. Joo. Have you seen this wizard? Sä olet keksinyt tommosen, että ottaa kuvia, ei niitä tarvitse kaikkiin mukaan. Hmm. Yliksiä, astralla yliksiä. Men's you, in that kind of shirt like. Joo, se on vähän. Nyt mä oon siellä Turussa! Otitko sä kuvan mistä? Tää on video. Jaa, se on koko ajan kattonut video. Vai saako siinä oikein pitkäänkin video? Puoltu. Jatketaan sinne matkaan. Joo. Katos yli 8. Oi mikä valo. Onko löytynyt mitään markkinaostoksia? Ei mitään tarvita. Kaikki on kotona. On löytynyt. Vihki sormus vanhan pieneksi jääneen tilalle. Nyt 30 vuotta sillä vanhalla. Mikä on kyllä ollut jo pieni jonkun aikaa, mutta nyt sitten seuraavat 30 vuotta tällä. Onneksi olkoon äiti ja iskä. Kiitos. Kiitos. Hieno suoritus. Kyllä. Mä otin Arille kuvan ja laitin, että olen keskiajassa. Meidän pitää sitten löytää toi portaali takaisin tuon nykyaikaan jossain vaiheessa. Se voi olla jopa tänne. Älä mene lähelle. Ensin se kuumentaa. Aukko sää! Niin, niin. Mistä nämä sulle on kertynyt? No, mä oon sit ostanut sellas valmistajan varastoon. Ai joo. Kouvola. Oikein. Joulukuusena. Ei, et se on lähinnä sit jossain niinku huoltoliikistä jossain semmoisessa. Aivan. Mut missä niinku huoltoasemilla ei pahin? Niin. Ellei ole joku sama vanha omistaja, joku omistanut sen. Niin. Mut ei enää tota. Niin justiin. Että onks nää jotain siis viir... tai mikä niinku... No niinku hihamerkeiksi ja reppumerkeiksi. Aa, ja vähän niinku matkustuksi. Laitettiin anorakkeihin ja reppuihin ja peltoihin ja okei. Mm. Bueno,
Joo. Vessatauko. Me päästään kuvaan. Joo. Lähdössä. Nyt me ollaan teleportattu keskiajalta takaisin nykypäivään. Ai tuolla se on jo pieni, katso. Nykyajan herkut. Nykyajan ynnä muut. Aika... Autotkin on niin nykyaikaiset. On. Siinä on mummi vara-auto, jos tarvitsee joskus. Mut oli aika upea reissu. Vaikka sanoin, että kannattaa käydä. Kannattaa aikamatkustaa, jos ihan mahdollisuus kannattaa. Nyt nautitaan näistä. Voisi ommella semmosen asun. Nykyaikaisista. Vanhan ajan asuun. Voisitko mummi vähän auttaa? Missä on sitä? Niin, mä nopein näytän nää korvikset, mitä mä ostin. Mä sun ei helpottaa. Näin. Kuvitelkaa siihen. Mites tunnette? Onko kauniit? Miten? Onko kauniit? Rock and roll! Jee! Yeah. Kiitos! Kiitos kun olitte mukana. Toivottavasti pääsette itse joskus myös aikamatkustaa. Suosittelen tosi paljon. Peace and love.